Yritysten strategian elinkaaressa voi yleisesti tunnistaa 7 ansaa. Elinkaaren tavallisin ansa on rituaali. Strategian pitää olla luova prosessi eikä pakkopulla. Euforian ansaan mennään helposti, kun strategia vihdoin on saatu valmiiksi. Toimeenpano ei saa lässähtää. Vuoden kuluttua usva leviää. On vaikea nähdä, toimiiko strategia todella. Ja kun menestys jyllää, on helppo sokeutua ylimielisyyteen. Jopa paranoidinen herkkyys heikoille signaaleille on paikallaan. Keskinkertaisuuden ansa on vaarallinen. Uusi vaihde toimeenpanoon on aina mahdollinen. Kun suksi ei kulje, onko vika strategiassa vai toimeenpanossa? Vältä johtamisen jumiutuminen. Johtoryhmän rotaation ansa. Seisooko vesi vai tuivertaako tuuli? Ansojen välttäminen parantaa oleellisesti strategista suorituskykyä. Lue lisää whitepaperistamme.